Jos haluat tutustua Helsingin eri puoliin, niin käy ainakin näissä paikoissa. Aloitetaan Kruununhaasta, mikä on tosi kaunis, arvokas kaupungin osa Helsingin kantakaupungissa. Mutta jotta ei jumituta ihan keskustaan, niin käydään kierros Töölönlahdella, missä esimerkiksi viime kesänä pystyi saunomaan. Sieltä Töölönlahden toiselle puolelle Lintsille ja Kallion kaupungin osaan, missä on kesäisin kaiken näköistä happeningia. Kalliosta voi talsia sitten Sompasaareen, mikä on vielä aika hienon näköistä seutua ennen kuin se rakennetaan täyteen. Viime kesänä siellä ainakin oli ihana kahvila meren rannalla ja kaupunkiviljely muun muassa kukoistaa siellä. Näissä happening-fiilingeissä palaillaan takas keskustaan ja Espalle, missä nähtiin muun muassa yhteinen illallinen viime kesänä. Ja sitten mun ehdottomaan suosikkipaikkaan, eli Kaivopuiston rantaan. Tämä on yksi Helsingin mukavimmista kahviloista, tämä karuselli täällä Kaivopuiston rannassa. Ja täällä on se hyvä puoli, että täällä on ihan loppumaton täyttö tälle kahville. Että sitä voi hakea niin paljon kuin haluaa, että täällä voi tehdä koko päivän duunia ja juoda kahvia. No Helsinki on varsinkin kesällä tosi ihana, kun on niin paljon kaikkia piknikpaikkoja ja muutenkin kauniita katuja.